Miltäköhän mahtaa näyttää McDonald'sien avajaisissa? Kaarinan kaupunginjohtaja, mulla on ilo ja kunnia olla avaamassa aivan uutta mäkkäriä. Ei mennyt kuin 90 vuotta ensimmäisestä koivusta ja nyt ollaan Kaarinaan saatu. Hampurilaisbisneshän ei ole Kaarinalle kovin vieras, mutta hienoa, että saadaan ensimmäinen mäkkäri. Tämä Grossi on hyvä paikka. Tämä on sanoisin moottoritie-alueen niin kuin suurin yritysalue ja täällä on jo asiakaskuntaa ihan vieressä paljon. Kaarina on hyvä paikka. Me kysytään yritysjohtajilta tai EVP-indeksin kautta niin Suomen elinvoimaisin, vetovoimaisin ja pitovoimaisin kaupunki, niin siinäkin mielessä tämä on hyvä paikka. Tuossa toi teidän logo, oikeastaan se teidän niin mainoskampanja, jossa sitten tulee mieleen aina erilaisista asioista, se on tosi tehokas. Jos olette huomanneet, kun menette Turun tuomiokirkon ohi, niin siellä on teidän logo siinä pääoven yläpuolella, niin aina tulee niin kuin mieli mennä mäkkäriin sen jälkeen. Se on hieno. Mutta näillä sanoilla kiitoksia ja onnea McDonald'sin edustajille ja onnea yleisölle. Ollaan saatu vihdoinkin Kaarinaan uusi mäkkäri ja vielä piti sanoa, tämä on erittäin tärkeä meidän nuorisolle myöskin. Täällä on 60 työpaikkaa ja se on erityinen juttu itse asiassa. Se on hyvä, että palvelut paranee, mutta myöskin se, että meidän nuoret saa töitä. Kiitoksia ja kiitos. Otetaan Pidetään kiinni tästä. Katsotaan, missä kohtaa te olette. Sano nyt kolmosesta lähtee. 3, 2, 1. Yes. Tämmönen, olis se pilliä halunnut? Ei tarvitse, kiitos. Yes, kiitos vaan. Ihan mäkkäriburgerin makusta. Hyvä Big Mac. Kannatti tulla lounalle. Sitten napataan vielä tämmönen ilmapallo täältä mukaan. Ja mun mielestä kannatti tulla käymään. Tää on ihan tämmönen hyvä antasiarvosanan 6/7 eli 6/7. Ja tässäkin mäkkärissä on pituusraja 2,8 metriä.